Alright, tervetuloa seuraamaan Metsin uuden videon pari. Road to Äänekosken kisa. Tänään on vika raskas treeni. Tänään tehdään kaikki liikkeet. Ja kerron teille mun päivästä. Oli koulu ja normipäivä. Selkää palautunut, kaikki palautunut. Että on täysillä voima, mutta en tiedä kuinka paljon kuumeen vei minulta voima. Mutta yritän täysillä. Lämmittely tuntuu ihan okolle, mutta kuten näette vikassa puugrippi 180, kun se tulee ylös, niin vasen käsi alkaa aukea, niin se laskee vähän alas. Niin mä tein semmonen päätös, että mä vaihan suoraan mix grippiin. Mut joo, ei mitään, kisa on jo ensi viikolla lauantaina Äänekoskella. Mitä mä sanoisin vielä? Ei varmaan mitään. Tsempaa meitsi liikemällä, seuraamalla, eikä maksa mitään. Aloitetaan päivän tärkein nosto. Let's go! Rehellisesti aika raskas. Se tulee ylös ja se jää johonkin tähän. Niin kuin kisoissakin. Damn. Toivottavasti kisapäivällä ei jää tälle. Joo hei, pistäkää teidän mietteitä, oliko hyvä. Mun mielestä ehkä 2/5. Joo, se oli aika lailla. Mä katsoin videosta. Se on ihan pikkusen jää lukko tai stoppaa johonkin tähän. Ja sitten toi ehkä saattaa tulla yksi punainen, koska mä ehkä vähän nojaasin jotenkin jännästi. Mutta joo hei, 12 160. Tänään tehdään, oliks 3 apusetit, sitten mennään penkkaamaan. Aloitetaan hei. Mä yritän parhaani korjaa kaikki mahdolliset virheet. Let's go! Joo, heitäkää MP. Joo, meitsi katsoin videosta. Ne toisot on vähän erilaiset. Näin käy, kun joutuu vaihtaa grippiä. Mut kyllä mä vaihan sen. Joo, 165 kakkonen, let's go. Heitäkää kommentti. Okei, ja se on vikasetti ja 170. Mut jo hei, kakkonen, vika, let's go. Kommentoikaa, oliko ihan huonoa vai ihan hyvä? Mennään penkkaamaan. Okei, se on penkin vuoro. Kuten näette, lämmittely 90 nousi ihan okosti ja ohjelma ehdotti, että 97,5. Kolmonen. Kyllä, 97,5 kolmonen. Ja mähän feilesin toispäivänä 107,5. Toivottavasti voima on tullut sen verran takaisin. Ja eiköhän aloitetaan. Let's go! Okei, se oli aika painava, niin sain vähentää paino. 95 ja kolmonen. Aloitetaan.
Jei! Okei kaverit, kolmanneksi vikasetti. Samalla painolla vielä, mutta tehdään vielä hienompi setit. Tai toistot, eiks vaan? Let's go! Alright, toiseksi vikasetti. 95. Mä yritän tehdä se vikatoistoa niin kuin nopeammin. Aloitetaan. Joo, ei oo nopeammin, mutta yritin parhaani. Vielä yksi setti. Alright, it's vikasetti. Ja en tiedä, sain vähentää paino. Katsotaan, jääkö vielä voima. Lähdetään kyykkään. Okei, ja se on kyykkyvuoro. Tuntuu mahtavalta, että ei paljon painaa, vaikka veton jälkeen tämä kyykkää. Joo, kolmonen 132,5 kiloa, mikä tuntuu oikeasti aika paljon. Mutta tehdään niinku ohjelma sanoo. Jos se on liian painava, mä laitan RPE 10, niin se vähennä mulle paino. Ja hei, harjoitellaan tämä kyykkytekniikka. Let's go! Se oli RPE 10. Okei, kuten sanoin, että saan vähentää paino. Oli aika painava. Katsoin videosta, tai ei edes tarvi katsoa, mutta eka toisto oli huono, toka on huono. Ehkä vika oli se paras toisto viimeisessä setissä. Mut joo, aloitetaan. 125 kilo kolmannen, let's go! Toka oli huono, mutta se tuntuu nopealta. Ehkä RPE 8. Pidetään taukoa. Juu, ja sama paino. 125, let's go! Eka oli ehkä paras, mutta loput oli vähän huonompia. Joo, se oli siinä. Okei, kiitos paljon kun katsoitte. Muistakaa like ja seuraa, niin näette mun kisaa. Se on jo ensi viikolla. Toivottavasti silloin mä oon parantunut täysillä. Elikkä ekstra voima tai lisää voimaa. Joo hei, muistakaa urheilla.